Nyt G-Running siellä oli siis musiikkia meille tuottamassa, mutta Tommi Korpela, hyvää iltaa. Hyvää. Päivää iltaa. Kuuluuko sinne hyvin? Täällä on pikkasen häikkää nyt linjoissa. No, kyllä vähän heikosti, mutta kyllä tää nyt jotain siellä päässä. No selvä. Miten siellä voidaan siellä päässä tällä hetkellä? No kiitos, ihan hyvin. Perunat kiehuu. Perunat kiehuu. Mitäs perunoita siellä on kiehumassa? No eiköhän, noi on ihan jotain perussiikliä ja siellä on vähän porkkanaa seassa ja tämmöstä peruspöpöröä. Mites Rosamunda, maistuuko? Rosamundahan on loistava uuniperunana varsinkin, että kyllä se maistuu, onhan se loistava peruna. Miten siellä on pääsiäistä vietetty? Onko käyty virpomassa? En ole virponut. Mä kävin ostamassa tämmöisen pääsiäiskukan yllättääkseni rouvan, joka on ollut tuossa Ruotsissa 4 päivää, niin tein tämmöisen pienen eileen näytä, miten loistava mies olen. Ja ehkä pohjustan sitä, että lähden itse viikoksi tuonne Lappiin kalastamaan tuossa torstaina, niin ehkä se liittyy myös siihen. Mikä on, Tommi Korpela, sinun mielestäsi erittäin ihana asia? Me on tänään Trompetissa puhuttu ihanuudesta. Ihanaa? Niin. Mikä on tällä hetkellä oikein ihanaa tässä maailmassa? No, tämähän nyt hyvin vähän mitään oikein ihanaa on, mutta ehkä jostain ihan kun arki yllättää niin se on aina ihanaa. Kun kahvi on lämmintä ja se ei ole seissu yli tuntia, niin silloin siitä on ihanaa maksaa se 2 euroa. Jos saa vielä jopa katseen siltä pissismyyjältä, niin se on ihan tarpeeksi ihanaa. Yksi mikä on erittäin ihanaa on juuri sinun hahmosi sarjassa Firma. Voitko kertoa hieman taustaa, mistä tämä hahmo syntyi? Se syntyi improvisoimalla aika nopeasti, itse asiassa varmaan minuutin aikana. Ohjaaja, sillä oli idea semmoisesta nopeasti höpöttävästä radiotoimittajasta. On varmaan teillekin tuttua ja mä aloin semmoista improvisoimaan. Sitten se vasta myöhemmin muuntui tälleen filosofiksi, että se vähän vähän se puhe siinä sit muuttui vielä. Hänellä oli muutamia esikuvia, josta nyt vähän sit nappasin. Erittäin loistava hahmo kyllä täytyy sanoa. Kiitos. Mutta myöskin Studion Julmahuvin puolelta muistamme Hetken laulut ja silloin oli aivan loistava Ramin Hetken laulu. Oliko se Foorumin alakerrassa, jossa lauloit muun muassa kebabeista ja ties mistä? Foorumin alakerrassa, niissähän käytiin silleen häpeän kynnyksillä kanssa. Se oli, kaikki ne Hetken laulut oli totaalista improvisaatiota, mitään ei ollut mietitty, vaan että pyrittiin lähtemään täysin tyhjästä kehittämään sitä laulua. Ja niistä nyt sitten tuli semmoisia, kun tuli. Miten nyt tässä keväällä perunoita keitellessä tehtäisiinkö radiohistoriaa ja voisit hyvin nopeakon Hetken laulun sieltä laulaa meille? Vaikka aiheesta pääsiäinen. Samanlaisella tuollaisella sillä rockabilly. No mulla teillä perunoita vähän keitellessään siellä, porkkanatkin kai kiehuu taas. Kohta jauhelihanaulat tästä avataan ja se laitetaan tuohon kattilaan. Tästä tulee hyvät soosit, yeah. Se varmasti sullekin maistuis, mutta kun sä olet siellä radiossa vaan, sä et joudu päästä tänne nyt maistelemaan, yeah. Kiitos erittäin paljon. Tämä oli aivan loistavaa, tämä jää radiohistoriaan. Kiitoksia paljon. Kiitos paljon Tommi Korpela. Vielä tätä ennen kuin lopetetaan, niin kysytään, että miltä tuntuu voittaa Jussi-palkinto? Meillä täällä studiossa ei ole kummallakaan juontajalla tämmöistä pystiä. No ihan kunniakkaalta on se mukava tunnustus, ei siinä mitään, hienoa. Koetko, että tuo miehen työssä suorittamasi rooli on urasi kohokohta? No yksi niistä, kyllähän se oli ihan muistuu mieleenpanova rooli ja sitten semmoinen, että se oli semmoinen siitä erikoinen, että mä en ollut moneen vuoteen elokuvassa päässyt oikein tekemään tommoista kantavampaa roolia, niin sikäli se nyt on varmaan erikoinen. Selvä homma.
Kiitos paljon Tommi Korpela. Kiitos erityisen paljon tästä hetken laulusta. Olemme siitä äärimmäisen kiitollisia. No, mä en tiedä, oliko se niin hyvä idea, mutta tuli. No ei varmasti ollut, mutta idealpa kuitenkin. Kiitos Tommi Korpela ja oikein ihanaa päivänjatkoa sinulle. Samoin. Moi moi. Moi.